Vad sitter den? Heippa! Niin, Benkku, päivä kotiin ja sitten itse takas himaa ja lähdetään Inkakaan yhteen paikkaan. Nyt on Benkku tiputettu päiväkotiin ja Maijalle tästä nyt kotiin päin takas. Tässä on elämän aikana päässyt 2 kertaa tekemään taikoja. Viimeinen kerta oli nyt tässä 3 kuukautta sitten, eli tää toinen kerta. Ollaan tänään menossa neuvolaan ja mennään tsekkaamaan, jos saadaan sieltä jotkut kuvat irti ja tieto siitä, että kaikki on hyvin, niin tsekataan sitä sitten, kun ollaan Inkan kanssa käyty siellä neuvolapuolella. No niin, nyt on Ultrassa käyty ja tultiin just kotiin ja kaikki oli hyvin Inkan ja Skidin osalta. Ja näytetään tosta vielä kuva teille. Eli siinä on ultrakuva ja siinä on meidän pikkunen. Ja mikä oli se laskettu aika? 26.9. Loppuvuodessa syyskuussa pitäisi sitten tupsahtaa tänne maailmaan. Siitä saa sitten Benkku sisaruksen ja meille toinen Skidi. Jäädään odottamaan. Pääsin nyt aamulla tekemään autoa ja mä ajattelin, että mä voisin nyt laittaa ton Chaserin siihen leimakuntoon ja mä otan tosta Mark 2:sesta nyt ton airbagin irti, tai siis ton bagillisen ratin kokonaan. Ja laitan se tohon Chaserin ja otan Chaserista ratin tähän väliaikaisesti. Ja sit mulle tuli vielä noi takajarrupalat, ne mä laitan sinne vielä kans kiinni. Eli vaihdetaan ne. Ensin katsotaan, mitä tää bagillinen ratti tosta irrotetaan. Tosta otetaan toi tulppa pois. Siellä on sitten pultit. Tuosta löysäsin noi pultit ja nyt avaan ne tuosta kokonaan molemmin puolin. Sitten kun se löysin molemmin puolet, niin tää tulee ihan vetämällä. Seuraavaksi sitten, kun mulla on tuossa liitin on tuossa. Tässä vaiheessa otetaan toi miinusnapa irti ja sitten napataan tuosta toi liitin pois. Eli sit kun miinusnapa irti, niin liitin otetaan tuosta pois ja siinä on meillä toi bagi. Ja seuraavaksi sitten tosta tuo mutteri veke ja täällä liitin ja saadaan toi sitten tuosta käsiin. Noin ja sit mulla ratti tosta kokonaan irrotettu. Joo, eli nyt mä käyn ottaa Chaserista sit ratin irti ja se tulee tähän. No niin, nyt mulla on tosiaan tää Markin ratti tähän Chaseriin laitettu kiinni ja kyllä täysin sama toi rattiakselin keski on, että menee 1:1 ja liittimet ne. Se on siinä ja tämän bagillisen ratin osalta on nyt tehty. Laitan tuon toisen ratin nyt Markkiin väliaikaisesti ja tolla päästään sitten leimalle. Ja sitten tosiaan noi takajarrupalat pitäisi vielä vaihtaa, ne mulle tuli, niin vaihdellaan ne sitten, kun noi ratit on hoidettu. Jees, ja nyt on niinku kaikki laitettu kiinni ja siinä on nyt ratti paikallaan ja sillä pääsee ajelee. Ja kyllä mulla on semmonen kutina, että kun mä oon vaihtanut noin jarrupalat taakse, niin mä lähden hakemaan sitä leimaa. Mä toivon, että kaikki menee niinku läpi ja sais tähän kilvet haettua. Mulla on mielessä tähän, että mä hommaan tähän samalla erikoiskilvet ja tsekataan sitten, että mitkä ne on, kun mahdollisesti kilvet saadaan. Voitte alle totta kai veikata, että mitä mulla olisi mielessä. Niin laita sinne kommenttikenttään, että mitkä kilvet tähän mahdollisesti tulisi, mitkä tähän sopis ja mitkä sä niinku vaikka laittaisit tähän, jos sä saisit valita. Katsotaan tosta noin. Tässähän ei ole sen ihmeempää kuin tuolta ottaa pultti irti, kääntää satulla pois ja ulos ja vanhat jarrupalat pois ja uudet sinne paikalleen. Itse jarrumäntää joutuu painamaan sisäänpäin, että ne uudet mahtuu sitten. Tosta pultti pois ja satulla sit tosta ylös ja työntää se veke. Noin ja satulla työnnetty paikalleen ja kiinnitetty tuo pultti tuolta ja sinne on nyt jarrupalat vaihdettu. Toiselle puolelle sama homma mitä tähän tehtiin. Joo, eli tosta näette, kun yksi jarrupala ihan lopussa, eli oli aika jo vaihtaa. Eli uudet on kiinni nyt siellä takapäässä ja nyt on siltä osin valmis. Mark 2:sen tosta pesin ja heitin tonne ulos ja kyllä se näyttää siltä, että sieltä näin plussapuolella pari astetta on ja koitan saada ton Chaserin sitten tässä tämän päivän aikana käytyy leimalla. Tsekataan sitten, että kuinka käy. Meille tuli tänne nurkkaa tämmönen
simulaattori. Et jos tänne joskus eksyy, niin saa totta kai kokeilla. Sitten saatiin tänne vanteita tänne seinään nyt isketty. Saatiin vannekoukut ja tuli isketty koukku paikalleen ja vanteet sinne seinälle. Ja päätinkin, että meen tässä nyt heti aamulla, kun ehtii. Kello on nyt se 8:15 ja 9:00 alkaa duunit, niin voidaan tän nyt pois alta. Pitää käydä kyllä heti tankkaamassa, kun tankki ihan tyhjä. Tankki on täytetty ja nyt me suuntaan tonne Ylästön kehän autokatsastukseen, eli siellä missä Markkikin leimattiin, niin sinne samaan paikkaan menee Chaseri. Tsekataan sitten paikan päällä. No niin, nyt on saavuttu tänne kehän autokatsastuksen puolelle ja Ylästön piste. Käydään tsekkaa. Siitä nyt lähtee dynan kautta sitten sisälle. Tasasta lukemaan ainakin. Sitten etujarrujen vuoro. Arvot on ihan arvoissaan. Eli sallitut lukemat on. Sitten takaiskareiden vuoro. Siellä näyttää olevan jonkin sortin heittoa. Ei paha. Sitten on takajarrut eli käyttöjarru. Arvot on hyvät, tasaiset. Siellä on ihan uudet takajarrupalat nytten. Niin. Sitten on käsijarruvuoro. Sitä ei ole tullut testattua. Sekin näyttää hyvää lukemaa. Eli jarrujen osalta ok ja iskareiden osalta pitäisi olla. Sitten sisälle. Sitten katsotaan miten päästöt on. Käydä kattoo, ettei ota puskuri kiinni. Hyvin mahtuu, just ei just. Joo, eli Chaser on nyt leimattu. Ei ollut mitään ihmeellistä, kaikki oli niinku kondiksessa. On nyt niinku oikeasti hyvä fiilis. Mä luulin, että päästöjen osalta tulisi jotain, kun siinä se katti nyt tehty ja on vähän taaempana. Päästöarvot oli ok, ei ollut mitään moitteita, kaikki oli kondiksessa. Tosi hyvä fiilis, nyt saa peltikilvet sitten autoon ja kyllä nyt on niinku tyytyväinen. Mä käyn hakemaan vielä paperit tuolta sisältä, niin sitten se olisi takas talalle päin. Lunta rupesi tässä sataa just kun mä tänne ajelin, niin katsotaan miten tästä luisutellaan tonne takas päin. Joo, käydään hakemaan paperit vielä. Nyt olisi ihan hyväksytyt paperit ja kyllä nyt on vaan hyvä fiilis. Saa kilvet tähän autoon. Joo, ja tuli tosiaan haettu sitten tänään vielä kilvet. Eli tosiaan tuo rekisteröinti tuli tänään tehty ja kilvet tuli haettua ja siinä on nytte tommoset kiinni ja se olisi taas uusi päivä ja mä oon taas aamulla tekemässä täällä autoja. Äsken mä kuvasin tuosta ton Evon, isketään se tänään nettiin. Ja nyt kun on Chaser leimattu, niin vaihdetaan nämä ratit takas ristiin. Eli Markista menee tää ratti Chaseriin ja Chaserista tonne Markkiin. Ja sit tosiaan nyt olisi niinku se ratti siinä paikallaan ja Chaserissa sitten oma ratti.
siinä paikallaan. Mut joo, seuraavaksi mä ajattelin, että mä huuhtelen tän chaserin. Heillä oli kuranen keli, kun mä leimalla kävin, ja tota, se on ihan likainen. Kun on tässä myyntihallipuolella, niin on sitten puhdas. Ei muuta kuin huuhteluun, ja sit vois katsoa ton hetukilven tonne paikalleen johonkin kohtaan. Ei oikein saa semmoista hyvää paikkaa tohon puskuriin, mutta mä ajattelin, että mä laitan tohon sivulle sen, missä se aika yleensä sitten on näissä chasereissa, noissa puskureissa. Kuulkaas tämmönen video tällä kertaa. Mä kiitän, kun katsoitte videon, ja tota, heittäkää ihmeessä kommenttiin ja peukuttakaa, jos tykkäsitte. Me nähdään taas ensi viikon lauantaina, ja se on tältä erää. Morjes!